35. 35. Na aerodromu. Lentokentällä. Htjela bih rezervirati let za Atenu. Haluaisin varata lennon Ateenaan. Da li je to izravan let? Onko tämä suora lento? Molim mjesto do prozora za nepušače. Haluaisin ikkunapaikan savuttomalta puolelta. Htjela bih potvrditi svoju rezervaciju. Haluaisin varmistaa varaukseni. Htjela bih stornirati svoju rezervaciju. Haluaisin peruuttaa varaukseni. Htjela bih promijeniti svoju rezervaciju. Haluaisin vaihtaa varaukseni. Kada polijeće sljedeći zrakoplov za Rim? Milloin lähtee seuraava lento Roomaan? Jesu li slobodna još dva mjesta? Onko vielä kaksi vapaata paikkaa jäljellä? Ne, imamo još samo jedno slobodno mjesto. Ei, meillä on vain yksi paikka vapaana. Kada sliječemo? Milloin laskeudumme? Kada smo tamo? Milloin olemme perillä? Kada vozi autobus u centar grada? Milloin lähtee bussi keskustaan? Da li je to vaš kofer? Onko tämä teidän matkalaukkunne? Da li je to vaša tašna? Onko tämä teidän laukkunne? Da li je to vaša prtljaga? Ovatko nämä teidän matkatavaranne? Koliko prtljage mogu ponijeti? Paljonko matkatavaraa voin ottaa mukaan? 20 kila. 20 kiloa. Što? Samo 20 kila. Mitä? Vain 20 kiloa.